Että mistä me puhutaan keväällä, tai itse asiassa jo tuossa niin kuin tammikuussa, se nyt ei ole ihan vielä kevättä kuitenkaan. Me puhutaan lisää yhteydestä henkimaailmaan, mennään syvemmälle siihen, eli siihen, että kuka sieltä on paikalla, kuinka tunnistat, miten sä saat siihen apuja, kuinka sä välität sen ja kuinka sä niin kuin, tuot niitä tunnuspiirteitä henkimaailman tulijoista. Ja sitten toinen iso kysymys, että mitä ja miksi, että miksi hän on tässä ja mitä hänellä on asiaa. Eli liittyen kommunikointiin, sen tekniikkaan, siinä on niin kuin ihana mielenkiintoinen semmoinen työsarka mennä siihen syvemmälle, että kuinka sä saat sen tiedon mahdollisimman puhtaana, mahdollisimman selkeänä ja kuitenkin rohkeasti käytät samalla niin kuin sitä sun omaa mieltä siinä, että annat sen tiedon tulla sen sun oman mielen kautta suodattamatta, annat sen pudota ja silti pystyt aktiivisesti, niin kuin, se on aktiivinen tila se tiedon välittäminen, viestin välittäminen henkimaailmasta, että sä aktiivisesti myöskin osaat viedä sitä eteenpäin ja mennä syvemmälle tarvittaessa. Usein on kyse siitä, että katso vielä syvemmälle tähän asiaan, minkä sä äsken sait, kuinka sä saat tolkkua siitä, että mitä sä saat ja ymmärrystä. Ja näihin liittyen on niin kuin paljon teknisiä juttuja ja sitten ennen kaikkea sitä yhteyden vahvistamista, koska mitään ei ole henkimaailman tulijaa eikä ole sitä viestiä välitettäväksi, jos putoaa taajuuksilta. Jos käy niin, että ikään kuin ei ole sitä kenttää. Se on ihan sama kuin kännykän kanssa, että jos sä meet katvealueelle, niin silloin se puhelu pätkii se, tai se katkee kokonaan. Ja ei auta silloin niin kuin puhua yksinään siihen luuriin, eikä niin kuin mitään tällaista, vaan silloin ei auta mikään muu kuin rakentaa se yhteys uudestaan. Ihan sama kuin kännykän kanssa niin kuin hakea uusi alue ja paikka, jossa se kenttä ja kuuluvuus taas toimii niin, että sulla on, sä oot taas linjoilla ja yhteydessä. Se on hyvin tavallista, että kesken kaiken tipahtelee yhteydestä milloin mistäkin syystä, niin katsotaan siihen vielä sitä, että kuinka sinne pääsee takaisin ja kuinka sä varmistat ylipäätään, että niitä tipahtamisia olisi mahdollisimman vähän, koska se vie energiaa paljon se, että menee niin kuin ylös alas siinä, että aina niin kuin humpsahtaa pois ja taas niin kuin rakennetaan uudestaan. Se on paljon vakaampi ja parempi se tilanne, että kun sä avaat sen vahvan yhteyden, sä pysyt siellä, hoidat sen oman osuutesi ja sitten kiität ja sitten se homma on paketissa. Eli yhteyden vahvistaminen, viestin välitys, tulijoiden tunnistaminen ja sitten näitä työvälineitä, viestin välityksiä on muun muassa metaforat. Niitä käytetään paljon sen takia, koska ne on suoraan sitä tapaa, jolla alitajuinen tieto ottaa tietoa vastaan. Ja symbolikieli puolestaan on toinen tapa ja se on vähän kuin sellainen oikotie. Eli se on kuin oikotie informaatio, johon muuten sen välittämiseen pitäisi ehkä käyttää paljon energiaa, mutta kun annetaan yksi symboli, niin se kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja sitten on muut kanavat, kuten musiikki, niin kuin tuossa Iina-viestissä tuli, mistä mä kerroin, että laulun sanoja käytetään paljon kesken kaiken, kun rupeaa laulun sanat soimaan päässä, niin siinä on just napakymppiviesti. Ja värit, eli syvemmälle näissä kaikissa suhteessa siihen viestin välitystilanteeseen, että siihen mennään syvälle. Ja sitten on kanavointi, se on toinen teema, joka tuli tässä äsken esille näissä meileissä myöskin. Eli haluan auttaa siinä eteenpäin, että kuinka aloitat ja kuinka pääset vauhtiin. Koska se on ihan aloittamiskysymys. Kanavointikaan ei ole semmoinen, että istun ja odotan, että jonain päivänä mulle taivaan portit aukeaa ja sitten se tieto vaan sataa mun päähän ja sitten mä toimin kanavana. Esimerkiksi mä sain viestin henkilöltä, joka kirjoitti, että hänelle ennustettiin, että hän toimii 5 vuoden päästä kanavana. Ja mä ajattelin siinä, kun mä sitä luin, että miksi et aloittaisi jo nyt, niin 5 vuoden päästä olet silloin varmasti parempi kanava. Että
meillä on tämän elämän lahjan lisäksi se vapaan tahdon lahja ja kannattaa tehdä niitä, mitä se sydän kutsuu tekemään, niin heti, eikä odottaa, eikä ainakaan antaa valtaa ennustukselle, jonka laitan tässä lainausmerkkeihin sen sanan ennustus. En hirveästi perusta ennustuksista. Ja sä voit kanavoida, siitä mä sanon nyt tässä hetkessä vielä, että veikkaan, että suuri osa teistä kanavoi jo nyt ehkä ymmärtämään tämän sitä itse. Kanavoida voit kirjoittamalla runoja tai tekstejä. Sä voit kanavoida maalaamalla, piirtämällä, musisoimalla, laulamalla. Voit kanavoida ihan lukemattomilla tavoilla. Ja sitten puhutaan jonkun verran tietoisuuden tiloista, niiden tietoisesta muuntamisesta. Eli tässä yhdessä mailissa se tapahtui tahattomasti, eli henkimaailma niin kuin käytti hänen taipumustaan mennä transsiin. Ja sitten sen tilan voi luoda itse ihan tietoisesti. Ja se, että jos niin kuin istuu tämmöisessä syvemmissä tietoisuuden tiloissa, eli siellä teetta-aaltojen matalimmilla kerroksilla, niin se vahvistaa kaikkea mediaalisuutta, se vahvistaa kaikkea henkiyhteyttä. Eli, mutta jotta sitä ymmärrystä tähän tietoisuuden tilojen muuntumiseen, mikä tapahtuu tahattomasti ja kuinka sä voit sitä edesauttaa ja tehdä, se on sitä osoitteen antamista, että mihin mä kulloinkin haluan liikkua, niin siihen mennään myöskin. Ja ja sitten on semmoinen hauska alue kuin entiset elämät. Mulla on siihen semmoinen älyttömän ihana menetelmä, jolla mä käyn katsomassa ihmisille aina sen entisen elämän, jolla tässä hetkessä on merkitystä. Mua ei entiset elämät kiinnosta niin kuin laajemmin muuten hirveästi, koska meillä jokaisella on niitä niin paljon. Eli mun mielestä on parempi keskittyä tähän elämään. Mutta silloin, kun on vaikka vedenjakajalla tässä jonkun elämäntilanteen suhteen tässä elämässä, tai on epätietoinen tai tuntee, että joku mua nyt estää, tai sitten kaipaa uskonvahvistusta, mutta ylipäätään, jos elämäntilanne on semmoinen, että kaipaa siihen jotain selkeyttä tai rohkaisua tai tämän tyyppistä, niin silloin on hirveän hyvä käydä katsomassa semmoinen entinen elämä, joka vaikuttaa tässä hetkessä vahvasti. Ja se on aina se intentio, jonka mä annan siinä tilanteessa, kun matkustan, mä käytän sanaa matkustan, katsomaan asiakkaan entistä elämää. Mä voin matkustaa siinä toiselle puolelle maapalloa tai tuhansien vuosien taakse tai 100 vuotta taaksepäin naapurimaahan. Se matka kestää silti aina saman aikaa ja sit se informaatio on tosi herkullista. Mutta tämmöisen prosessin teille opetan. Ja sitten myöskin tehdään yhteistyötä voimaeläinten kanssa. Mä haluan siihen omistaa ainakin yhden kokonaisen kerran, koska voimaeläimiltä saa niin paljon ja se on tätä jatkuvaa niin kuin elämän energian ja universumin vuorovaikutusta ja puhetta meille tämän luonnon kautta, joka meitä ympäröi. Tässä päällimmäisiä luultavasti unohdin osan pois, mutta mikään ei estä palaamasta uudestaan videon äärelle tässä ennen kuin ensi vuoden näkijän polku jatkuu. Ja mulle saa laittaa toiveita ja saa laittaa meilejä. Ja ikuisesti olen kiitollinen, kun olet siellä ja saan sen takia, että sä olet siellä, mä saan jakaa näitä itselleni sydämen asioita ja tärkeitä asioita. Tällä kertaa yhdessä Reikon kanssa. Sieltä lähti sulle paljon rakkaudellista, tänään vähän tottelematonta eläinenergiaa, mutta ei sillä ole väliä. Kaikkea hyvää sulle tähän hetkeen ja kuulemisiin taas. Moi moi!